the last buildings in that direction. It's a hospital, central hospital area. It's rather big. Ja sitten mä huomaan tuohon toiseen karuselliin. Se on semmoinen keinukaruselli. Taisto, haluatko tietää miksi mä sanon mihin mä haluan mennä? Koska mä mennään tänne ainokaupungilliselle karnevaaliin. Niin mä jo tästä voin katsoa mihin laitteisiin mä haluan mennä, kun mä näysin koko Särkänniemen. Ai mä näen mini-ihmisiä tuolla Särkänniemen sisällä.